jos on mahdollisuus, ne ei istu rinnalla. Ja hyvin moni ihminen niin kuin erkkantuu toisista, että ne ei istu vierekkään ja pitää sen turvavälin kumminkin. On, että ei ole esimerkiksi, että vierekkään olisi ketään. Että minusta on ollut kyllä ihan hyvin. On ihan hyvin, että huomaa, että ihmiset pitää väliä, että ei tule istumaan ihan viereen ja käyttää käsidesiä.